Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuossa mietin tätä ruotsin kielen asemaa, niin se on tosiaan problemaattinen. Ensinnäkin nämä suomenkieliset puolueet eivät välttämättä ole muutkaan puolueet innokkaita sen ruotsin erityisaseman säilyttämiseen, varsinkin kun tilanne tulee työvoima ja muun kannalta yhä hankalammaksi. Ja sitten toisekseen, kun tulee näitä maahanmuuttajia, eihän halua mitään ruotsia opetella ja satsata siihen. Ja tuo amerikkalainen imperialismi, johon tämä kulttuurivallankumouskin nojaa, niin sehän tarkoittaa sitä, että englannin kieli syrjäyttää esimerkiksi ruotsin kielen. Se on syrjäyttänyt suomenkin kielen, että yhä enemmän puhutaan englantia Suomessa, jopa yliopistoissa. Ja samalla lailla siinä sen ruotsinkin kanssa käy, että kun englanti on sellainen kieli, että sitä vaan yksinkertaisesti yhä enemmän ja enemmän nuorisokin oppii ja oppii ylipäänsä. Eli kyllä siinä ruotsin kielen asema on todella syrjäytymässä, ja se on nyt ihan hölmöä, että RKP sitten vielä ärsyttää näitä suomalaisia puolueita tuommoisella taktikoinnilla. Ja tosiaan, että tuo puolue ei ole kasassa. Jos sitä osa asettuu hallitusta vastaan, niin en mä tiedä, onko Suomessa juuri koskaan ollut tämmöistä jakoa. Että on hallituksessa puolue ja sitten osa sen puolueen väestä perustaa tämmöisen vaihtoehtoisen, jossa niin kuin vastustetaan sitä hallitusta. Niin kyllä se nyt jotain ihan mahdotonta jo on. Että se vaan tekee sen, että voiko kukaan enää luottaa ruotsalaiseen kansanpuoleen. Ja kenen etua se ajaa? Kyllä siis nykysukupolven suomenruotsalaiset, niin kyllä he enemmän haluavat olla integroitua tähän suomalaiseen yhteiskuntaan ja olla osa sitä, eikä jossakin Suomen ruotsalaisissa vaan perinteissä mennä. Ja vielä kulttuurivallankumous pyrkii myöskin hävittämään Suomen ruotsalaisuuden, sen kulttuurin ja tarjoamaan tätä tämmöistä amerikkalaista viidekulttuuria ja kulttuurimarksismia. Nämä on vakavia kysymyksiä ja nimenomaan Suomen ruotsalaisille ja RKP:lle. Vaikuttaa siltä, että siellä ei nyt kyllä toimita kovin viisaasti, eikä tämällä Henrikssonilla näytä olevan koko puolue, eli minkäänlaisissa näpeissä. Katsotaan nyt, miten tässä tilanne kehittyy. Mä uskon, että pitemmän päälle perussuomalaiset on entistä vahvemmalle, kun näitä tämmöisiä vispilän kauppoja tehdään, koska ihmiset eivät, semmoinen perussuomalainen ihminen ei hyväksy epäoikeudenmukaisuutta eikä tällaista kampanjoita jotakin puoluetta vastaan. Se kerta kaikkiaan sotii demokratian perusasioita vastaan. Ja siinä tämä mediakin tulee. Mä luulen, että pitemmän päälle tästä seuraa se, että mediaa ei enää luoteta. Että se jossain vaiheessa voi valita sinne Yhdysvaltoihin, että CNN, joka on Suomen nyt päälähde kaikissa uutisissa, ainakin ulkomaan uutisissa, niin sen luotettavuus, vain 5% amerikkalaisista siihen luottaa. Eli 10% demokraateista ja republikaanista ei yhtään, eli noin 5%. 95% amerikkalaisista pitää sitä epäluotettavana. Ja Suomi ja meidän media pitää sitä sitten Yle ykkösasiana ja Ilta-Sanomat ja Iltalehdet ja Helsingin Sanomat ja muut. Niin kyllä tässä kuulkaa, kaivetaan niin kuin skuoppaa itselle. Tässä voi olla tulossa suuret muutokset, kun ihmiset oivaltaa, että heitä on vedetty höplästä. Sitä ihminen ei tykkää. Ja jossain vaiheessa ihminen rupeaa itsenäisesti ajattelemaan, ja kun hän tajuaa, että häntä on johdettu harhaan, niin se seuraus voi olla ennennäkemätön vyöry sitten perussuomalaisille ja myöskin tietysti kokoomukselle ja jonkun verran kristillisillekin. Tämmöistä maailmassa me elämme. Jos haluat minun kanssa pohtia näitä, niin äläpäs nyt epäröikkää.
On hyvin helppoa. Tilaat vaan kanavan, ei maksa mitään ja peukutetaan yhdessä. Kiitos. Hei.